Ja kutsusta ihan mielenkiintoinen tilaisuus ja aihekin. Itse olen noiden suurpetojen kanssa painiskellut tässä vähän yli 20 vuotta ja nyt puhutaan vähän toisenlaista elämistä. Elikkä tällaisista meille vähän alkuperäisluonnon kannalta vieraammista eläinlajeista, kuten kultasakaalista, villisiasta ja valkohäntäkaurista, jotka on aiheuttanut tietynlaisia haasteita meidän luonnon hoidolle ja riistan hoidolle. Tuossa kuvassa esiintyy intialainen versio kultasakaalista. Näitä on 8 eri alalajia. Ja tämä kyseinen on vähän erilainen kuin mitä tämä eurooppalainen. Mutta kaiken kaikkiaan mä tässä aion nyt esitellä vähän näitä lajeja ja niihin liittyviä haasteita ja löytää joitakin yhtymäkohtia tähän lähestymiskulmaan, eli mitä nämä voi tarkoittaa suojelualueilla, minkälaisia vaikutuksia niillä voi olla kenties, mutta on pakko sanoa, että se menee enemmän sitten spekulaation puolelle, mutta ehkä jotain ajatuksia siltäkin puolelta voi syntyä. No tämä kultasakaali, niin koiraeläin, joka on tämmöisten avointen ja puoliavointen elinympäristöjen laji, ja se paino on 10-15 kiloon ja se on siis kettua selvästi suurempi ja vastaavasti sutta huomattavasti pienempi. Ja sen ravintokohteet on varsin monenlaisia. Sillä on pieniä hirvieläimiä, etenkin niiden vasoja, kuten meillä voisi ajatella metsäkauris, kenties jopa valkohäntäkaurin pikkuvasa. Ja sitten maassa pesivien lintujen pesät, jäniseläimet. Virossa on havaittu, että ne tappaa kyllä hyvin mielellään supikoiria, että ne Virossa tuo laji pesi ja näiden kultasakaalien pesien luota on löytynyt jäänteitä tapetuista supikoirista. Ja virolaiset metsästäjät on sitä mieltä, että sillä alueella, missä sakaali viihtyy, niin supikoira ei oikein hyvin pärjää. Ja tämähän on tietysti katsottavissa tämmöiseksi positiiviseksi vaikutukseksi. Hyvin paljon ne käyttää haaskoja. Kaakkois-Euroopassa Bulgariassa niin on tutkimusta tehty kultasakaaliravinnosta ja haaskat on hyvin keskeisiä. Se mitä on esimerkiksi jäänyt sitten sisälmyksiä metsästäjiltä suuremmasta riistasta tai sitten jos on liikenteen tappamia eläimiä. Kasviravinto on aika monipuolisesti myöskin, sillä oli monipuolinen laji, että marjat ja juurekset, vihannekset myöskin kelpaa. Ja tokihan sitten kultasakaaliin liittyy myös riski kotieläinvahingoista. Lähinnä nyt tulee mieleen lampaat ja siipikarja. Et sen isompien tuotantokotieläinten kimppuun ei voisi ehkä ajatella. No, jos katsotaan sitten tätä fylogeniaa, niin tuo kultasakaali, niin se on hyvin etäällä näistä afrikkalaista sakaaleista, että se on nyt muistettava, että nämä Afrikassa esiintyvät vaippasakaali ja juhosakaali esimerkiksi, ne on uudelleen jopa nimetty, että ne on tämmöisiä susisakaaleita, koska ne on läheisempää sukua sitten sudelle kuin sakaalille. Ja näette, että tuo kultasakaalin esiintymisalue on tosiaan huikean laaja täällä Euroasiassa, mutta ei kovin pohjoiseen ulottuva, että tuo Viron pohjoisrannikko on nytten pohjoisinta seutua, missä tätä sakaalia esiintyy. Euroopassa tosiaan tuo esiintymisen painopiste, se on tällainen kaakkoinen. Ja sitten näitä on pikkuhiljaa näitä havaintoja alettu tehdä laajemmalla ja laajemmalla alueella keskisessä Euroopassa niin, että nykyisin alkaa olla
mahdoton melkein Manner-Euroopasta semmoista maata löytää, mistä ei sakalihavaintoja ole tehty. Tuossa esimerkiksi ei vielä tuolla 2015 artikkeliyhteydessä olisi kartassa näynyt Tanskan havainnot, että siellä on pari tuota sakalihavaintoa tehty. Ja nyt sitten ilmeisen varma havainto myöskin Suomesta, jopa kahdelta paikkakunnalta viime kesänä Rautavaaralta valokuvattu tievarressa juokseva sakaali ja sitten tuolta Reisjärveltä itse asiassa jo edelliseltä talvelta riistakameratallenne, jonka myöskin kollegat tuolta sakalialueelta vahvistivat, että ehdottomasti on sakali kysymyksessä. Nyt jos ajatellaan tuota sakalia kaiken kaikkiaan niin kuin meidän esimerkiksi luonnonsuojelun tai luonnonsuojelualueiden hoidon näkökulmasta, niin ehkä voisi ajatella, että niillä alueilla, missä esimerkiksi on laajoja suojeltuja lintujärviä ja niiden ympärillä ruovikoita ja laajempia avoimia alueita, niin kenties siellä sitten sakaliperheillä on jonkunmoinen vaikutus siihen saaliseläimistöön, mitä se siellä käyttää, ehkä vesilintukantoihin ja näin poispäin, mutta koska meillä ei vastaa tämmöistä tilannetta on nyt vastaan tullut, niin me ei oikeastaan pystytä siitä kovin paljon sanomaan. Sudella ja sakalilla näyttäisi olevan vaikutus tuohon sakaalin menestymiseen sitä kautta, että kun susikanta Kaakkois-Euroopassa tuli vahvasti alas 1800-luvulla ja jatkaen vielä tuota alamäkiä sitten ihan tuohon toisen maailmansodan vuosiin asti, niin siitä eteenpäin sitten tuo sakaali on runsastunut suorastaan räjähdysmäisesti. Se on vähän samantapainen tilanne, kun on paikoin Pohjois-Amerikassa todettu suden ja kojootin välillä, että tuo kojootti pienempänä petonaisuudelle pärjää ja niiden määrimmissä Yellowstoneissa sen jälkeen, kun sudet istutettiin sinne ja ne valtasi tuon kansallispuiston, niin kojootit vähenivät huomattavasti. Tosin kun on koiraeläinperheestä kysymys, niin myöskin toisenlainen suhde on mahdollista, että tunnetaan yksi tapaus suden ja sakaalin risteymä Bulgariasta. Mutta siinä määrin kuin mitä on yleistä kojootin ja suden välinen risteytyminen, niin ei näyttäisi olevan kysymyksessä, että tämä yksi ainoa tapaus tiedetään ja tietyllä alueella kumpaakin lajia kuitenkin kohtalaisen runsaasti esiintyy. No sitten tuo toinen esimerkki laji on tämä villisika, jonka esiintymisalue on vielä huomattavasti laajempi kuin tuon sakaali. Ja siellä on taustalla monenlaista historiaa. Osa tietysti suurimmassa osassa aivan luontaista tuo esiintyminen, mutta paljon on villisikaa myös istutettu eri paikkoihin. Tai niitä on esimerkiksi niin kuin Ruotsissa, niitä ne on karanneet tarhoista ja muodostaneet sinne sitten aika vahvan luonnonvaraisen populaation. Ruotsissahan itse asiassa haluttiin päästä näistä tarhakarkulaisista eroon sillä tavalla, että vuonna 1981 päätettiin, että villisiat tapetaan kaikki, mutta se ei sitten kuitenkaan onnistunut, koska se olisi vaatinut valtavan ponnistuksen metsästäjiltä ja nythän siellä on noin 100 000 villisikaa. Ja ne on tosiaankin tarhakarkulaisista alkunsa saaneet koko kanta. Tokihan meillä on Fennoskandiassa 1600-luvulla ollut ihan luonnonvaraistakin villisikaa, mutta se sitten 1700-luvulla hävisi pois kokonaan, että pitkään on ollut. Ja Suomessa se on aika tuoretta tuo villisian esiintyminen. Että niitä alkoi
alkoi joskus 50-60-luvulla yksittäisiä havaintoja tulla esiin, ja sitten 80-luvulla niitä oli vielä joku vain 200-300, ja nyt puhutaan jo vähintään 2000 yksilöstä. Että kovasti se on runsastunut ja vahvasti kaakkoon, eli se on levinnyt tuolta Karjalan kannaksen suunnalta. Ja mitä tuo sijainvaikutus sitten on mahdollisesti alkuperäisluonnonsuojelualue? Täytyy muistaa, että niin kuin sakaalikin, se on tulokas laji, että se ei ole meidän tapauksessa niin kuin ihmisen aikaansaannosta varsinaisesti, paitsi että villisikaa ruokitaan sillä tavalla vahvasti, että sen kannan tiheyteen varmasti paikallisesti heijastui myöskin se, että sitä autetaan talviruokinnalla. Sehän on lehtimetsävyöhykkeen laji, joka ei nyt välttämättä kovin hyvin ilman ihmisen apua vahvassa lumessa, havumetsän lumessa viihdy. Ja se, että mikä on sitten esimerkiksi sen tyypillisen ravinnon hankinnan, eikä tämmöisen maan tonkimisen vaikutus maan ravinnekiertoon ja kasvillisuuteen, niin varmasti on paljon riippuvainen siitä, että mitä on tuo kasvillisuus, mikä on kaltevuus, vaikuttaako se sillä tavalla esimerkiksi on kaltevuutta, niin että sieltä lähteekin sitten huuhtoutumaan ja maa köyhtyy sitä kautta, ja, tai toisaalta tämmöinen kuopiminen voi kuohkeuttaa maata, ja sillä voi olla, on ajateltu, että esimerkiksi puiden kasvulle on positiivinen vaikutus, että hirmu vähän olisi tietysti kiinnostavaa, että jos ajatellaan, että meillä näitä villisikoja joskus alkaa enempi olemaan, niin tehdä semmoinen skenaario, että mitä se erilaisissa elinympäristöissä vaikuttaa. Että silloin tietysti nämä luonnonsuojelualueetkin tulisi tarkasteluun. No kaiken kaikkiaan villisika on siis muuallakin Euroopassa, se on runsastunut erittäin vahvasti. Tässä on kysymyksessä eri Euroopan maista nyt kaadettujen villisikojen määrää viimeiseltä noin 35 vuoden aikajakso suurin piirtein. Ja kasvu on selvää. Ja nyt yksi mahdollinen syy, mitä on epäilty, on se, että vastaavasti metsästäjien määrä on sitten vähentynyt. Ja nimenomaan niissä maissa, joissa metsästäjien määrä on voimakkaammin vähentynyt, niin tämä villisikakanta on vahvasti kasvanut. Että meillä Suomessa on metsästäjien määrä noin 300 000, niin on, ei pikkuisen ollut alenemassa, mutta todellakin vain hyvin marginaalisesti. Ja niin kuin joissakin muissakin Euroopan maissa, mutta keskimäärin on tuommoinen aleneva trendi. Tuo villisikakantahan on sellainen, että sen säätely ja kurissapito edellyttää voimakasta metsästystä, että se on nopeasti lisääntyvä ja valtaa kyllä alaa. No, nyt on tullut sitten uusi rajoittava tekijä tälle kannalle, eli tämä afrikkalainen sikarutto, joka on niin kuin tämmöistä meidän näkökulmasta, Euroopan näkökulmasta, myös kaakkoista alkuperää, eli niitä on tuolla näitä tapauksia ensisijaisesti Venäjällä, ja tässä on sitten laadittu tämmöinen vuonna 13 tämmöinen riskiarvio siitä, että mikä on täällä niin kuin näiden lännempänä sijaitsevien, sanotaan ensimmäisten EU-maiden riski saada tätä afrikkalaista sikaruttoa, joka on siis ihmiselle vaaraton, mutta näille siansuvueläimille niin pääosin tappava virus. Tuossa on Suomi luokiteltu kaikkein kovimpaan riskikategoriaan. Meidän sikarutto ei ole meille levinnyt. Sen sijaan se on levinnyt tuohon alempana oleviin kaikkiin Baltian maihin ja Puolaan. Ja sitten sitä esiintyy myös Italiassa, joka ei tässä näy tässä arviossa edes mukana. Ja esimerkiksi Virossa, niin siellähän on villisikakanta kyllä tullut nimenomaan tämän sikaruttoepidemian takia,
takia alaspäin. Sitten tuosta valkohäntäkaurista, joka poikkeaa edellä mainitusta kahdesta lajista sikäli, että se on ihmisen tänne tuoma pohjois-amerikkalainen hirvieläin, jota siellä alkuperäisesiintymisalueellaan nykyisin on noin 20 miljoonaa. Pelkästään USA:ssa arvioidaan, että on 15 miljoonaa. Että niin se on todella runsaslukuinen. Ja meilläkin nyt noin 100 000 yksilön runsaudessa, että 30-40-luvulla sitä istutettiin ja sanoin, että se on niin kuin 80 vuodessa kantaan kasvanut viidestä yksilöstä tuohon noin 100 000. Se on hirmuisen tärkeä metsästyksen kohde, suosittu metsästyskohde. Kaunis eläinhän se on ja hyvin viehättävä, siitä ei pääse mihinkään. Ja sitten saattaa olla, parempi kuin en väitä, mutta tuon jotakin näkökulmia siihen, että saattaa olla semmoinen yksi susikonfliktin lievittäjä niillä alueilla, missä sitä runsaammin esiintyy. Tästä kaurista koituu aikamoisia kustannuksia, liikennevahinkoja, kolareita yli 5000 vuodessa. Ja nyt uusin Luken kanta-arvio tulee muun muassa ottamaan nämä kolariaineistot huomioon, koska liikennemäärät teillä tiedetään aika hyvin. Ja nyt kun meillä on kolaritilasto, niin ne saattaa toimia kenties parhaana paikallisen kannantiheyden arviointipohjana nämä kolarit. Kauris herättää jo jonkun verran semmoista, niin kuin sanoisin, tyytymättömyyttä vähintäänkin ja turhautumista sen takia, että se tulee puutarhoihin ja aiheuttaa vahinkoa. Ja sitten se, mitä me ei tiedetä ollenkaan, että minkälainen vaikutus tällä kaurilla on, mikä sen laidunnuksen vaikutus on alkuperäisluonnon suojeluun tarkoitetuilla alueilla. Ja 100 000 eläimellä voi jossakin paikoin olla. Sitten sillä on tämä osa, se on tähän punkkien ja punkkien aiheuttamien tautiriskin kannalta myöskin laji, mikä pitää muistaa, että sillä on vaikutusta. No, tässä on suhteellinen kauristiheys, näkyy, että se on hyvin tämmöinen vahvasti varsinaissuomalainen ja etelähämäläinen tuo tiheimmän kannan alue. No sitten, jos me katsotaan, että missä on esimerkiksi tapahtunut näitä susien aiheuttamia koiravahinkoja, missä sudet on käynyt koirien kimppuun, niin niitä ei sitten taas vastaavasti täällä sinänsä runsaan esiintymisalueen, susien esiintymisalueen Varsinais-Suomessa, Etelä-Satakunnassa on saatu käytännössä lainkaan. Ja siinä on Visa Erosella tietysti tähän kommenttia, että siellä ei metsästetä samalla tavalla kuin Itä-Suomessa, missä nämä vahingot on, mutta mielenkiintoinen tavallaan aspekti tähän kauriiseen liittyen ja tutkimusaiheena, mitä kiinnostavin. No, joka tapauksessa niin on myöskin sillä tavalla, että tuo kauris yksin ole syynä siihen, että miksi sudet on ehkä motivoituneempia koiran kimppuun käymään, niin täällä Itä-Suomessa niin on se, että siellä on myöskin hirvitiheydet alemmat ja metsäkaudessa on hyvin satunnainen. Kiitoksia tämmöinen esityksestä.